3 eri persoonaa. 10, Ja Sandra vielä mukaan tähän. 8, Sitten mennään. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ja siitä lähtee finaali, viimeinen veto käyntiin. Sandra Sonneborg ottaa ihan hyvän lähdön sieltä, mutta nyt lähtee sitten tämä kärkitaistelu. Tämä kärki 3 venettä, oi. Siihen laita taklaus. Siellä keräilee kamojaan kyllä. Koko hammassuojat siellä Karlevolla lentelee, kun saa oikein tutasi, että tervetuloa finaaliin. Nyt tulee kallis finaali, hei. Nyt on niin monta peräsintä hajalla ja tällä hetkellä. No ja pilli soi. Tuomarilla on niin paljon töitä täällä. Ensimmäisen merkillä tulee puheenjohtaja johtaa. Sininen vene. Se on Bamse Fabricius johtaa. Mutta ongelmia. Mitä? Ei Bamse taisi saada pienen rankun tuossa ja otti kierroksen siinä ja menetti nyt 2 sijaa siinä oikeastaan. Niin ja Lukas Karlevo siis kärkee tähän näin. Tarraa nyt mestaruudesta kiinni, mutta katso kuka takana. Stefan protestimestaruuden siellä taustalla. Siihen voi käydä ihan mitä vaan. Huutaa tästä, vetääkö siellä suoraan kylkeen. Sieltä tullaan. Nyt on muuten tilamerkille kuuluu siellä. Nyt. Ai. Nyt menee todella rumaksi. Bamse on saanut osumaan siellä. Sandra Sonneborg on tuossa takana. Nyt hän on Karlevoa haastamassa. Nyt näyttää siltä, että Karlevo on ottamassa tästä historiallisen mestaruuden itselleen. Sonneborg taistelee tämän lähden kakkosena, mutta kuka tulee kakkoseksi kokonaistilanteessa? Karlevo kääntää vielä kerran, hyvät naiset ja herrat. Tämä on se hetki, kun Lukas Karlevo, nuori purjehtija, nousee suurtiin joukkoihin. Muutama metri ja hän tulee voittamaan RCV:n Indoor Championship 2026. Annetaan hänen raikuvat aplodit, se on siinä! Sandra Sonneborg tulee sitten tämän lähden kakkoseksi, hän taistelee 4 paikat, mutta katsokaa, nyt lähdetään sitten taululle, koska sieltä tulee Stefan Westerlundi 3. tällä hetkellä ja Bamse Fabricius jätetään tylysti 4. ja nyt lähdetään sitten kohta katsomaan taululle, miten nämä mitalit menee, mutta Karlevo on mestari. Monen mestari? 3.